Morjesta vaan teille kaikille. Karkki pelaa taas täällä näin. Nyt mä sanoisin kyllä taaksepäin, mutta ihan sama. Eli siis me pelataan tänään pikkusen Minecraftia. Joo, mä sanoin ton ihan tyhmästi. Mut silti Minecraftia pelataan tällä hetkellä. Tai nytten aloitetaan tai ruvetaan pelaamaan uusi sarja jälleen kerran. Mulla niitä sarjoja on jo aika paljon. Eli siis mä oon jo pikkusen aloittanut, mutta sit mä hoksasin, että mä voisin tehdä videon tästä. Eli mä oon jo saanut hankittua niin kun ruokaa, paljon puuta, sängyn ja mitä kaikkea muuta tossa nyt onkaan. Kukkia ja niin menen nyt sinne. Ja mä vähän ajattelin, että mä voitais tehdä tonne vuorien päälle toi talo. Mä en tajua, miksi mä aina rupean rakentamaan jotain ihan sikavaikeita taloja ja epäloogisiin paikkoihin. Niin edespäin. Niin kuin yleensä mä aina, kun meillä on pleikkarillakin Minecraft. Hei Ironia, älä nyt hemmetti laita sitä sänkyä sinne. Niin. Meillä on Minecraft tuolla pleikallakin. Mut Ironia löytyy aika heti. Mä voisin tehdä mun talo johonkin tähän. Tai siis mä vaan muistan, kun mä menen tonne vuoren päälle. Ui. Ei toi ois ollut. Se ei ollut se. Vitsi, mä en osaa pelata tätä yhtään. Mä sain tän eilen. Tasan eilen. Mä en osaa pelata tätä. Älä syö sitä omenaa. Nyt tulee vettä. Ei nouvesi. Veristä paljon. Mitäs tässä tehdään näissä? Tälleen. No voi nyt. Mä haluun täältä pois. Puuta mä en halua käyttää siinä. Ai jaa. No hyvästi. Onko se lisketty? Voi hitto. Miten kaikki ihan vinksi vonksi? Mene nyt siihen blokille. Sitten mene sinne. Eikä mene suoraan eteenpäin. Kiitos. Tää on ihan sikasymmetrinen tää vuori. Ei oo enää. No niin, mene nyt eteenpäin. Kanavaa kannattaa kotkottaa. Kot. Ja vuoren päällä ollaan ja se on tuolla siirto. Tuolla. Ei tässä nyt hukkaan. No leispä kauas. Siellä menee kana äitineen ja laavaa ja toi yksi pikkukana ei pääse sen äitin luokse. Ei se mun elämää kosketa. Siellä on laavaa. Joo. Ja hiiltä. Hui vitsi. Lähellä. Ja siis nyt katsotaan miten multa sujuu toi talon rakentaminen. Koska en mä nyt oikein tiedä, miten se sujuu. Ja siis mä teen taas aamulla tätä videoa, joten mun ääni saattaa olla pikkusen köheen.
Okei, nyt bugaa. Okei, no aloitetaan sitten vaikka tosta. Tästä tulee jotain aivan sairaan näköistä suuntaan. Kun mä lähden rakentamaan tää iso talo, niin se todennäköisesti jää kesken. Tai sit mä en enää jaksa rakentaa sitä, joten rakennetaan nyt tällä pikkutalo. Niin kuin ihan ekas mapis, missä mä pelasin, niin, niin sinne mä tein sellaisen ihan stikin talon. Pystyykö tää hakkailemaan liikaksi? Joo, sori. Kaveri lähtee viestiä tuolla. Nyt en ehdi. Kahtaas. Mä voisin tehdä bootsit. Joo, tätä en tehdä. Eli siis mitä mun piti tehdä? Ovi. Minkä hiton takia mä saan aina 3 ovea? Ei mun ovea pitänyt tehdä. Kun vika. Lol, kaveri lähetti hashtag voitko jutella. Kiitos. Nyt heitä se pois. Anne pikaksen hoitaa homma. Kuppista keikkaa. Joo, nyt se laulaa, että voi lähteä, mun pitää kohta mennä sinne. Ja muutenkin täällä. Eli se oli nyt tässä tämä jakso, eli se on tälle sarjalle, ei tälle sarjalle kuin episodille, moi moi! Ja muuten tulossa on lisää, ehkä huomenna. Mutta nyt mun pitää mennä sen mun kaverin kanssa juttelee, ettei se täysin ragea mulle. Eli nähdään seuraavassa videossa. Hello day!